16-vuotias Julia Turkkila valmistautuu Moskovassa pidettäviin taitoluistelun MM-kilpailuihin. Kyseessä ovat Julian toiset aikuisten arvokisat. No silloin kun mä aloitin taitoluistelun, niin mä olin katsoa sellaista kevätnäytöstä, niin se on niinku sellainen eka muisto. No se, että kun se on niinku niin helpon näköistä, mutta sit se vaatii kuitenkin tosi paljon niinku työtä, että saavuttaa niinku se, miltä se niinku näyttää. No mä oon harrastanut pienen niinku sellaista telinen jumppaa ja sitten balettia ja sitten tätä taitoluistelua. No ala-asteella mä harrastin niinku kans samaan aikaan balettia, mutta sitten yläasteella se niinku jäi. No saavuttaa arvokisamitalleita ja kehittyy niinku mahdollisimman hyväksi. Ketä yksittäistä henkilöä pidät kaikkein tärkeimpänä luisteluurallasi? En mä tiedä, niinku, onko ketään yksittäistä henkilöä, ketä voi mainita, mutta valmentajat on ollut niinku, suurin niinku, sellainen tukija, jotka on auttanut sit eteneen. Kuka on esikuvasi? No suomalaiset taitoluistelijat ja sitten Junakin. No ehkä se niinku, kokonaisvaltainen, sillai, niinku, että hallitsee kaikki osa-alueet, mutta sitten se esiintyminen ehkä. Eniten. No ehkä niinku vauhdissa ja sitten niissä vaikeimmissa kolmoissypyissä. No silloin kun on tehnyt sellaisen perusharkkasilla suorituksia ja ehkä jopa silloin on vähän ylittänyt itsensä, niin sit silloin on tosi tyytyväinen olo. No ei se musta rajoita, vaan se niinku enemmän antaa niinku itselle. Mikä motivoi sinua uhraamaan vapaa-aikasi jatkuvalle harjoittelulle? No se, mitä sitten sen avulla saavuttaa. Missä näet itsesi 15 vuoden kuluttua? No mä opiskelisin jossain jotain kivaa ammattia, josta tykkää, ja sitten olisi jotenkin kans niinku yhteydessä tähän luisteluun.